Nyt tutustutaan Parksiden PAL 2200 A2 ladattavaan työvalasimme. Tervehys! Joo, sain isänpäivän lahjaksi tämmösen Parksiden PAL 2200 työvalasimme. On 3,7 volttinen 2200 mAh akulla, Li-ion teknologiaa, 8 wattin kapledi ja 2x075 lediä on sitten muuten. Ja paketti kertoo, että täydellä teholla tuo päävalasin kusattaa lumenia ja kestää 3 tuntia noin akku. Sitten sillä puoliteholla 300 lumenia ja noin 6 tuntia. Ja sitten tuolla päädyssä olevalla päätyvalolla niin 60 lumenia ja 16 tuntia. Ja ilmeisesti 8 wattia on tuo maksimiteho tuossa isossa lampussa ja 1,5 wattia on sitten tuossa päätyvalossa tuo teho. Mutta katsotaanpa mitä paketista löytyy. Eli semmoinen. Jalusta, johon valasin. Lattausjohto, mikrouspi. Ja ohjekirja. Laturin johto käypi tuohon jalustaan. Mutta tarvittaessa voipi ladata myös täältä ilman jalustaa. On tässä valaisimessa itsessään mikrouspiliitin tuolla. Eli päävalasi on tämä nää virtanappi. Täällä on varastilan näyttö. Katsotaan kohta. Ja tuolla on päätyvalot. Pohjassa on tuolla lattauspinnit on tuohon telakkaan kääpäset. Tuonne. Tuo vaikka, että on magneetti. Ja sitten on ripustuskoukku, että saapii vielä roikkumaan jostain. Täysteho. Puoliteho. Ja päätyvalo. Ja akku on tällä hetkellä täynnä. Samalla teholla lähtee jännitettä tiputtamaan näköjään reilusti. Sitten pimmeetesti. Täysteho, puoliteho, mielestäni ihan kohtuullisella näyttää. Sitten on tämä päätyvalo. Kyllä tällä pitäisi nähdä touhuta. Sen näkee tuossa tosi toimissa sitten, kun pääsee jotta oikeasti tekemään.
Saapi sitten vähän suunnata, minnekä päin valloa tarvitsee. Tuossakin on tuossa rengaskoneen päivän kulumassa nyt kiinni. Siinä esimerkiksi on. Se on ihan näppärä varustettu magneetti tuossa. Ja kun vielä ottaa huomioon tämän hinnan, tämä taitaa olla joku... Mitähän tämä olisi ollut? Minä saan siis tämän isänpäivän lahjaksi. Minä otetaan joskus hiveilöinyt kyllä tuolla Lidlissä. Ja sitten sitä jää miettimään, että kehtaako ostaa, kun ei tiedä yhtään mitenkä toimii. Niin ilmeisesti oli tuossa muu perhe pistänyt asian silloin merkille ja muistiin. Ja nyt saan sitten lahjaksa. Ainakin näin ensituntumaltani yllättävän tehokkaan oloinen on. Ainakin tuo valoteho on yllättävän iso tämmöisessä. Ajatellaan, että puhutaan alle 20 käsivalaisimesta ladattavasta. Niin. Minusta se on ihan kohtuullinen, ainakin noin äkki koettamalta. Akun kestosta en osaa vielä sanoa. Sen ruppee näkemään tuossa, kun pääsee tätä käyttämään ja tutustumaan aiheessa. Että jos ajatellaan, että puoletkin olisi suunnilleen tuosta, mitä on ilmoitettu, niin kyllä se nyt jonkun aikaa remontissakin, kun ei sen tarvitse täydellä teholla varmastikaan monessa kohtaa olla. Mutta jos pääsee sinne täydellä tehollakin likemmäksi 3 tuntia, niin se olisi aika hyvästi. Ja. Aika näyttää. Muistaakseni luki paketissa, että mainostavat 3 vuoden takkut. Että. Se on minusta ihan hyvin vielä kaiken hyvän lisäksi siihen, että ei pitäisi olla ongelmaa. Jos senkin aikaa kestää, niin se on ihan minusta kohtuullinen kulu noin 5 € vuodessa esimerkiksi työvalaisimesta, niin ei ole enää pahaa. Plus, että on näppärä sitten, kun on tämä mikro-USB-portti, niin pystyy lattaamaan vaikka autossakin tai jossa. Ei tarvi olla jalusta välttämättä matkassa. Tulosähkö 5 volttia 1 amperi. Ei lue, että kauanko lattaus kestää, mutta veikkaisin, että tuolla ampeeri lattausvirralla jonkun aikaa, mutta sillä nyt ei käytännössä katsoa, normikäytössä on varmasti merkitystä. Mutta minä jään seuraamaan. Nakka tuonne alas kommenttia, jos on kokemusta tästä Parkside'sta. Että. Mielenkiintoinen. Aika kätevän kokoinen ja sopivan tehokas ainakin minun käyttöön näillä näkymin. Että veikkaisin, että hinta-laatusuhde on kohilla. Mutta aika näyttää, kun päästään paremmin käyttämään ja kokeilemaan. Eipä minulla tällä kertaa tämä ihmeempiä. Palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!